Tervetuloa kanavalle ja tervetuloa pitkästä aikaa ihan perinteisen polkuvideon pariin. Nyt mä oon menossa Repovuoren luontopolulle Lemillä ja oon itse asiassa sen lähtöpisteessä jo. Tässä on lähtöpaikalla tollanen jääkiekkokaukalo, mistä en tiedä onko enää käytössä, mutta sitten täällä on aivan valtavan kokoinen kota. Toi on siis varmaan 7 metriä korkea tuo kota. Sitten on laavu ja näyttää olevan lapsille ihan liukumäkeä, keinoa ja kiipeilytelinettä. Että tää lähtöpaikka on ainakin puitteiltaan todella hieno. Ja kyllä on jykevät nämä merkit. Tommoset kivipaasit tai patsaat, missä nämä on nämä tekstit. Elikkä tää on meitsi tohon leuan alle korkea. Mutta eiköhän me lähetä katsoa, mistä se varsinainen polun lähtöpiste alkaa. Tuolla ton auton takana näyttää olevan kyltti, missä on luontopolku ja nuoli vasemmalle. Niin sinnehän me lähetään. Ja sitten täältä tulee taas tommoset isot kivipaasit, jopa vielä korkeammat kuin noi edelliset. Näitä on kaksin kappaleen ja tuossa vasemmalla lukee, että Repovuoren polku ja oikeassa lukee Tuulimyllyn polku. Mäkin netistä huomasin, että tässä on 2 ihan lähekkäin, mutta en kyllä hoksannut sitä, että ne lähtee täysin samasta pisteestä. Mut joo, siis mulla ja samoin myös sulla on tarkoitus kulkea tää Repovuoren polku. Elikkä eiköhän lähetä paineleen polkua eteenpäin. Saa nähdä, onko täällä miten kosteeta, kun on näin kevät. Et toivottavasti ei tarvi ihan kahlaamaan ainakaan ruveta, että selviäisi kuivin tassuin tästä matkasta. Ja heti alkuun ainakin tulee vissiin jotakin hakkuuaukeeta. Täällä on nimittäin ihan uuden näköinen kääntöpaikkakin tossa. Ja hakkuuaukeen poikki näyttää polku menevä. Täällä on näin hakkuuaukeelle tehty myös maja. Ensin katsoin, että siinä on valmiiksi kasattu juhannuskokko, mutta tää on selvästi ollut jollakin majana. Siellä on jakkaratkin sisällä. Ja tuolla hakkuuaukeen reunalla, oho, nyt ripsahti jalka. Hakkuuaukeen reunalla näkyy tuolla iso siirtolohkare ja joku kaatunut kyltti. Liittyyköhän se tähän polkuun vai ei? Enpä tiedä. Mutta toistaiseksi polku ainakin jatkuu tänne päin. Ja täältä tulee vastaan jotain vanhaa kivimuuria. Ja siinä näyttää luontopolku tonne vasemmalle kohti siirtolohkaretta. Elikkä sinne sitten mennään. Toivottavasti toi kyltti on oikeaan suuntaan, kun se on tossa puuta vasten. Mutta ilmeisesti, kun tuolla tommonen tolppakin näkyy. Mut käydään kurkkaamassa ensin tätä kivimuuria vähän. Siihenkin on näin puuta kaatunut päälle, mutta onneksi ei ole hajottanut. Mikäköhän muurinpätkä tää mahtaa olla? Kurkataan, näkyykö sitä täällä lisää? Eipä näy. Joo, mutta jatketaan kohti siirtolohkaretta. Tänne on näin jätetty aukealle jonkin verran puita pystyyn, mutta osan on tuuli myöhemmin kaatanut. Niin kuin tässäkin menee polun yli koivu poikittain. Ja tää on se kaatunut kyltti, minkä mä tuolta näin.
metsiemme kovakuoriaisia. Kyllähän se tähän polkuun on sitten näemmä liittynyt tuo. Sitten siinä on vanha pataakin tossa maassa. Mutta nyt pitää loikkia tämän koivun yli. Onneksi on suht pitkät jalat, niin pääsee helpohkosti. Ja nyt näyttää siltä, että päästään kohta pois täältä hakkuuaukeelta ja metsän syövereihin. Jaha, nyt saavutaan näimmä tianylityskohtaan ja sitten täältä löytyy tollanen hieno niinku pyramidin mallinen kivi. Onko ihan luonnostaan tommallinen vai onko se joksikin rajamerkiksi tai joksu muotoiltu aikanaan? Mut se on joo. Ainakin tästä katsottuna ihan kuin nelisivuinen pyramidi. Jatkuuko se samanlaisena? Joo. Kyllä se on ihan niinku tollanen. Jos on luonnon tekele, niin kyllä on hienon muotoiseksi tullut. Mut loikitaan nyt sitten tien yli seuraavaksi. Nyt ollaan tultu tien toiselle puolelle ja täältä löytyy opaskyltti nurin maassa. Ja muita merkintöjähän sitten ei näykään, että mihin polku menisi. Tästä täytyy nyt sitten niinku arpoa, että tuleeko se tänne se polku vai olisiko se kenties lähtenyt johonkin muualle. Mutta täytyy tässä hetken tutkia ja eiköhän toi meille selviä. Täälläpä jo ainakin tosi mahtavaa kiveä tuolla mäen päällä. En tiedä näkyykö puitten seasta ja tuolla on isoja lohkareita tolla suunnalla. Mut kyllä mä nyt ainakin otaksun näin tässä vaiheessa, että tää olisi se polun reitti. En toki sitä tiedä, kun eihän tosta metsäkoneen jäljistä näy, vaikka se olisi jonkun polun tonne peittänyt alleen. Mut katsotaan löytyykö lisää merkintöjä jostain. Tuo on kyllä valtavia kiviä tuolla metsän siimeksessä. Toivottavasti näkyy edes vähän sinne puiden välistä kamerakuvaankin. Kyllä suunta oli onneksi oikea. Parisataa metriä tämmöstä niin sanottua tienpohjaa kuljettua meni, niin tommonen kyltti näkyy tossa. Elikkä olimme reitillä, vaikka kyllä mä jo yhdessä välissä meinasin kiivetä tonne oikealle mäen päälle, kun oletin jotenkin, että se olisi mennyt sieltä siirtolohkareitten läheltä. Mutta tässäpä tää reitti menee. Vähän täällä näyttää olevan metsässä vielä lunta ja on täällä jonkin verran myös märkää, mutta ei ole ollut toistaiseksi siitä vielä haittaa, että niin paljon ei ole vielä ollut. Mutta onneksi luonto heräilee, linnut laulaa ja kaiken maailman ääniä jo kuuluu. Nähtiin tuossa aikaisemmin se kaatunut kyltti, että metsiemme kuoriaisia, niin täällä meillä nyt on kuoriainen. Siinähän jotakin pikkusta nakertelee ja liikkuu vähitellen eteenpäin. Jätetään hänet rauhaa siihen. Onneksi ei astuttu päälle. Ja noita kiviä tää metsä on ihan täynnä. Tossakin 2 metriä korkea järkäle. Täältä tulee nyt vasta tähän mennessä suurin tämän polun siirtolohkare. Jos mä itseni vertaan, niin toi on varmaan 6 metriä korkea. Sen vieressä on heti pikkasen pienempi. Ja sen jälkeen heti taas seuraava. Ehkä tota keskimmäistä pikkasen suurempi. On sillä jäällä ollut voimaa, kun se on näitä siirrellä. Vahva kaveri. Ja kun näitä on oikeasti ihan älyttömän paljon täällä metässä, niin kuin näette, tossa on heti seuraava järkäle taas. Ei ihan niin suuri kuin noi edelliset, mutta näitä on tässä ihan koko ajan.
Onkohan tossa edessämme nyt itse Repovuori? Sinne nousee aika korkealle tonne päälle mäki tai tonne metsien puiden taakse mäki ja sit siinä on tommosta aivan pystyä niin kuin olisi lohkastu toi kivi tai kallio, ei kai toi mikään kivi oo. Nyt käydään sitä tutkimassa vähän lähempää totta kai. Niinhän tässä on tapana aina hiukan poiketa polulta sivuun. Polkuhan lähtee tonne oikealle. Mut Timohan menee tietysti tänne. Aina kun näkee jotain isompaa kiveä, niin sen lähettyvillähän on pakko päästä. On kyllä hauska. Toi on ihan kuin se olisi tosissaan tuohon tekemällä tehty, mitä se ei ilmeisesti ole. Tuolla on, nyt meinaa ukko kaatuakin. Siinä oli muuten käärmeen nahka. Tuolla on pieni luolakin tuolla, mutta ei sellainen mihin ihminen mahtuisi menee. Mutta tää on kyllä komio. Tossa kun on tommonen terävä lippa, mitä kohti tässä kävellään. Se ei ole järin iso. Mutta sen verran korkealla sekin on, että mä mahun tänne alle seisoo ja mun pään päälle jää vielä niinku 20-30 senttiä tyhjää tilaa. On siinä komia kallioreuna se. Ja sitten tänne menee tommosia koloja. Tossakin on tommonen, toi nyt ei ihan luola oo, mutta tossa vähän oikealle näkyy sellainen. Ja sitten tuolla puiden takana näkyy, kun kallio nousee vielä korkeammalle. Mutta eiköhän palata polulle katsoa, mitä seuraavaksi tulee vastaan. Polku taitaakin mennä tuon kallion päälle, mitä tuossa äsken alapuolelta ihasteltiin. Vai meneekö se tästä jotenkin sen edistse tai osittain päältä tästä? On tossa hienoa lohkaretta. Tossakin on vähän kuin hampaat olis tossa kallio alla. Ja ihan tommosiksi suikaleiksi on mennyt tosta toi. Jossakin vaiheessa siitä putoo lisää palasia. Niin kuin näette, niin nämä on kaikki tällaisia irtonaisia. Ne makaa niin kuin isomman kallion päällä tossa. Mutta tästä tää polku näyttää menevä. Nuolimerkkikin on tuolla, niin kyllähän se tänne johtaa sitten. Onkohan se mennyt ennen tuolta, mutta siihen on kaatunut puu eteen. Niin mennään tänne. Tossakin on toi yksi hammas, niin kuin olisi kohta tippumassa justiin. Mut vielä se on paikallaan. Joo, kyllähän tää tänne tuli. Täällä on näin apuköysikin. Jos on kalliopinta liukas, niin tästä voi vetää vähän tukea. Tää on se kallio, mistä sanoin teille äsken, että nousee tuolla puiden takana korkeammalle. Niin nythän me ollaan sit sen päällä. Käydään kattoo tosta vähän halkeamaa. Tän tuolta oikealta puolelta me äsken käveltiin. Ja kyllä siinä kunnon railo on, että kyllä toi kivi on liikahtanut aika rajusti jossakin vaiheessa. Ja näitä railoja näyttää olevan täällä vähän enemmänkin. Tää on tämmösiksi suikaleiksi mennyt vähän niin kuin koko kallio. Tossakin menee tollanen railo ehkä 2 metriä syvä tältä kohti. Ja täältä mistä polku menee, niin tänne on laitettu 2 lankkua, tai itse asiassa 3. Ja tästä tää on jo selvästi matalampi tää railo. Pamautetaan siitä sitten yli toiselle puolelle. Sitten täällä on joku kyltti, mistä ei juurikaan enää ota selvää. Nuorakallio. Jaha, tää ei ollut sitten se Repokallio tai Repovuori. Vaan Repovuori näyttää olevan tästä tonne oikealle, tai ainakin polku jatkuu sinne. Ja sitten se Tuulimyllyn polku jatkuu tästä tonne vasemmalle. Näinköhän se sitten kiertää niinku vastapäivää tuolta jostakin takas lähtöpisteelle, ja tää
millä me ollaan, niin menee sitten tuolta niin kuin myötäpäivää. Mutta joka tapauksessa sinnehän me nyt sitten lähdetään mäkeä alas. Taas täällä on joku kyltti. Tällä kertaa se on pysynyt pystyssä. Ainakin se on nojailee puuhun tohon. Tässä on sitten metsiemme kääpiä. Siitä opettelemaan ulkoa kaikki käävät. Sekin kyltti on aika huonossa kunnossa. Tätä ei ilmeisesti kauheasti ole tätä polkua ylläpidetty, kun noi opaskyltit on miten sattuu. Ja välillä on pitkiä pätkiä, ettei ole mitään merkintää, että onko oikealla polulla. Ja sitten varsinkin kun täällä on tehty raivaushommaa sun muuta, niin tänne on muodostunut kaikkia muita polkuja ja välillä tää polku on peittynyt ja hävinnyt koneiden alta pois, niin ei ihan varmuutta ole aina, että onko oikealla reitillä, mutta tällä hetkellä ilmeisesti taas ainakin ollaan, kun tommonen kyltti osui matkan varrelle. Mutta maastohan on hienoa ja helppokulkusta ja keli on mahtava ja ei täällä ole märkääkään oikein pahemmin ollut, vaikka vähän sitä epäilin, että olisi. Eli kelpaa täällä ihmisen liikuskella. On siinä sähkölinja reunalla tai allakin aikalainen kiveenjärkäle. Harvoin näkee paikkaa, missä on näin valtavasti isoja siirtolohkareita kuin täällä. Oho, tuolla näkyy sähkölinjaa alla, kun katsoo tonne pitkälle oikealle. En tiedä näkyykö se kamerakuva, on niin kaukana. Mutta toi kun on raivattu sähkölinjojen takia tuolta metsä pois, niin toi vastapäinen mäki on ihan täynnä siirtolohkaretta. Mä nostan kameran vähän ylöspäin, niin jos te tosta vaikka näette vähän edes. Sitä on kymmenittäin noita tuo mäessä. Jaha, tullaan seuraavaan tien ylitykseen ja tässä näin mä oon moottorikelkkareittikin. Stoppimerkki on toi on varmasti lumen seassa talvella toi stoppimerkki. Ei ole oikein toimiva, ehkä hän. Tai no hän, jos ei merkistä varmaan voi sanoa hän. Mut joo, nyt ylitetään tämmönen tie ja jatketaan tänne päin ja nyt näkyy paremmin nimetään toi nyt Siirtolohkaren mäeksi tuolla vastapäätä. Jos tuossa hetki sitten vähän marmatin siitä, että merkintöjä ei aina löydy, niin nyt on pistetty 2 kylttiä sitten käytännössä vierekkäin. Siinä on nuoli ja siinä on seuraava nuoli. Tässä kohtaa ei voi vahingossa kääntyä väärään suuntaan. Tulee melkein mieleen tommonen tiukka mutka tiellä, kun niitä nuolia on pistetty peräkanaan. Mutta eipä se mitään. Reitillä ollaan pysytty ja matka jatkuu. Nyt sukelletaan taas tonne metsän sievereihin ja syövereihin. Täältä tuli polun vierestä yllättäen näkyviin samannäköistä kivimuuria kuin nähtiin siellä alussakin. Joku tietäjä teistä varmasti tietää, laittakaa ihmeessä kommentteihin tai laita, että mitä nämä on ja miksi nämä on alun perin kasattu. Kun tässä ei kuitenkaan ole peltoakaan ihan vieressä, että olisi niinku pellolta kerätty pois. Mutta joku tarkoitushan noilla on. Tokkopa niitä kukaan pelkkä ajankuluksi on tohon kasailu. Mut nyt ollaan jo aika synkässä metsässä ja aurinko kun ei pääse tänne paistamaan, niin lämpötila tippui heti monta astetta selkeästi alaspäin. Tuossa aikaisemmin oli puhetta, että ei ole vissiin kauheasti ylläpitoa täällä polulla, niin kyllä se näkyy näistä niin sanotuista pitkospuistakin. Nämä on aika surkeassa kunnossa ja kallellaan ja poikki ja lahonnut ja sen sellaista. Et jos tää nyt on niinku nimetty ja mainittu ja muuta useammallekin sivustolle tämmönen polku täällä on, niin pientä ylläpitoa voisi harkita. Toki kyllähän sitä ihmiset liikkuu ihan koskemattomassakin luonnossa, mutta
tämmöiset merkityt polut yleensä on vähän helppokulkuisempia ja kunnossa pidettyjä. No nyt sitä saavutaan itse Repovuorelle. Sitä aikaisempaa jo luulin, mutta siellähän olikin sitten nimikin, että se ei ollut Repovuori, mutta tämä on. Ja huhhuh, millainen kallio onkin. Onpahan aikalainen. Ja tännekin menee muuten sitten tää polku tonne ylös. Tossa on taas köysi, mistä pidellä kiinni, mutta kurkataan nyt ensin vähän täältä. Siinä sitä on pystysuoraa kallioseinämää. Ja toi oikea sivu on sitten tollain vähän vinossa ja tuolla päällä näkyy sitten lisää ylemmäksi nousevaa pystysuoraa kallioseinämää. Onpahan aikalainen. Tuolla on muuten joku teräslenkki tai tommonen ketjupätkä pultattu kiinni tonne kallion yläreunaan. En tiedä näkyykö. Varmaan jokut kiipeilyihmiset pistänyt, että käyvät kallio kiipeämässä tässä. Se on ihan tommonen kiiltävä, suht uuden näköinen viritelmä se. Mut nyt lähdetään näin tosta kapuamaan ylöspäin ja meikä pistää siksi aikaa kameran taskuun. Taitaa polku mennäkin sillä, että se ei nouse tonne ihan päälle. Se kohta, mikä kuvattiin tuolta alhaalta, missä oli se kiipeilijöiden lenkki tai mikähän olikaan, niin se jäi jo tonne taakse. Ja tässä on nyt sitten taas tämmönen pystykallio, mikä niin kuin näette, niin on kans aika lailla halkeilu joka kohdasta. Ja polku menee sen alapuolella tonne päin. Joten tietysti mekin mennään sit sinne. Olisi ollut hieno päästä tuolla päälläkin käymään, mutta eipä tossa äsken kyllä näkynyt edes kohtaa, mistä sinne pystyisi kiipeämään. Ja tuolla näkyy näin lisää aivan pystysuoraa kallioseinämää ja pieni, voiko tota nyt luolaksi sanoa, mutta vähän sen tapainen kolokin tuo kalliossa. Yritetään pystyä pitää kamera kädessä kaatumatta tässä. Kiivetään. On mitään liukkaita juuria sun muuta. Mutta tässä ollaan jo aika ylhäällä. Tuolta ollaan tultu ja oho, tätähän nyt voi sanoa jo vähän luolaksi. Tonne mahtuisi seisomaankin väliin jo. Siinäkin on semmonen halkeama ja aikalainen lohkare tuo päällä irtonaisena. Huhhuh. Kyllä on hienosti halkeillut tuo kivi aikana. On siinä ollut varmaan aika rytinä, kun se on halkeillut. Toki se voi olla ollut niin hidasta se halkeilu, ettei sitä ole kuullut. Tuolta päin tultiin. Ja tänne päin mennään. Tänne on tehty näköalapenkkikin joskus aikana. Joskus aikaisemmin tein lyhyt videonkin, että kohtasin karhun polulla, niin kohtasin taas ja nyt silloin myös seuraa. Elikkä täällä on karhu ja oliskohan hänellä kaverina metso tämmöisessä pienessä luolassa. Noin yhtäkkiä osui silmään, tosta oli jo kävelemässä ohi. Tai kiipeämässä ohi tästä, kun pitää nimittäin nyt kiivetä tänne päin ilmeisesti. Täältä tulee taas lisää köyttä, mitä seurata. Kattokaa nyt noita valtavia kivenlohkareita. Toi on ihan siis täynnä tää mäki tätä kiveä ja noi ei oo pieni. Tuolla kolossa on se karhu. Mut yritetään nyt lähteä sitten seuraamaan tonne päin. Taas tullaan paikkaan, missä pitää laittaa kamera taskuun, kun nimittäin polku jatkuu tonne. Täytyy sen verran sääliä omia nilkkoja, että varautuu siihen, että on kädet käytettävissä muuhun kuin kameran pitämiseen. Mut otetaan se kohta uudestaan esille. Kyllä tää polku tänne aikapäälle kuitenkin nousi
Ja kattokaapas tota kiveä. Siellä on tommonen kivenmurikka tommosen toisen irtonaisen pystyssä olevan kivenmurikan päällä. Ja noi on nimittäin isoja. Ja täällä lukee, että näköalapolku. Nuoli kahteen suuntaan. Et nyt ei ole niinku kyllä taas ihan tarkkaa tietoa, että mikä on sitä meidän reittiä, millä me ollaan. Mutta tutkitaan ja katellaan. Näköalapolku tulee tänne päin ja täältä päin näkyy näin tää kivenmurikka vielä uudestaan vähän eri lailla. Siinä se kököttää. Ja tuossa sen etupuolella on täysin pystysuora pudotus tonne alas. Mutta täytyy nyt tässä vähän pyöriä ja katella ja ihmetellä ja sitten ruveta miettimään, että mihin suuntaan tässä oikeasti kuuluu mennä. Tää nyt ainakin lähti tänne alaviistoon tää polku, mutta meneekö tää vaan tohon kallion reunalle, niin sanotusti näköalapaikalle. Ilmeisesti täältä tulee nimittäin penkki vastaan. Tää tuli tällaiselle paikalle, siinä on penkki ja näköala on tonne päin. Siellä nyt lähinnä näkyy sähkölinjat, joiden ali äsken käveltiin. Ja tästä nyt näette hyvin, miten irtonaista ja miten lohkeilutta tää on. Se on, kun olisi tommosista kuutioista ja muista kasattu tää koko kallio. Ja tää on nimittäin korkea tää pudotus tonne alas. Tuo näkyy se sininen köysi, minkä vieressä äsken käveltiin, niin tuo alhaalla näin. Ja tonne päin, jos jatkaa tarpeeksi pitkälle, niin tuolla on ilmeisesti se ensimmäinen korkea kalliopudotus tuolla edessä. Käydäänpä vähän kurkkasemassa sielläkin, jos tästä sinne turvallisesti pääsee. Komeita on halkeamat kyllä ja lohkareet. Kyllä tästä on joku muukin mennyt. Näkee selvästi, että tähän on vähän polkua muodostunut. Ja onneksi nyt on suht kuivaa, niin täällä ei ainakaan kauhean suurta liukastumisen vaaraa ole. Joo, kyllä tuolla on se, minkä kohdalta lähettiin alun perin, missä näkyy se eka todella korkea pystysuora kallioreuna, minkä ylänurkas oli se mun kiipeilijöiden lenkiksi nimeämä. Ja tuolta me äsken käveltiin. En viitti nyt tonne päähän mennä ihan, mutta kyllä on mahtavaa kallioreuna. Käydään tosta vähän kuvaamassa, niin näette. Kuvataan tonne noin, käännetään kamera. Siitä se menee ihan pystyssä tonne alas. Ja pudotus on nimittäin korkea. En halua tippua tonne, sen takia jätän ton metrin tohon väliin, etten kävele sen reunempaa. Nyt mä jään tähän hetkeksi hailemaan maisemia ja napsin pari valokuvaa ja jatketaan tän videokameran kanssa pyörimistä kohta. Tuolta päältä lähdettyä, niin polku lähtikin tätä toista kautta alas. Ja täällä näkyy sinisten merkkien lisäksi valtava määrä keltaista nauhaa. Et täällä on ilmeisesti lisähakkuita tulossa vai mitäköhän varten nämä on. Taas siellä tietysti ruudun toisella puolella on joku, joka oikeasti tämän tietää, niin saa kertoa. Ja selvä metsäkone ura on tääkin, missä nyt kävellään. Se polku on vissiin mennyt aika tarkkaan tässä kohtaa. Ainakin tuossa merkki oli äsken. Mutta tätä nyt ei voi ihan poluksi tällä hetkellä sanoa. Mutta helppohan tässä on toki liikkua. Katsotaan vieläkö päästäisiin ihan polullekin. Sieltä löytyi taas kyltti tai nuoli. Eli mennään tästä nyt sitten keltaisen nauha ali tälle puolelle ja tuolla näkyy tikku, minkä päässä on sinistä maalia, niin tänne se reitti selvästikin jatkuu. Onneksi ei
keltaisen viivan reittiä tarvinnut kovin kauaa mennä. Sulkuviivoja on riittävästi tuolla maantiellä. Päästiin ihan oikealle polulle taas. Tässä vaiheessa reitti tulikin näin tämmöiselle tiepohjalle. Tänne päin näytti nuoli. Ja tänne se ilmeisesti tulee. Muita sinisiä merkintöjä ei ole vielä näkynyt, mutta katsotaan nyt kauanko kävellään sitten tällaista pitkin. Nyt tultiin taas tämmöiseen todelliseen siirtolohkare-viidakkoon. Tätä on siis ihan älyttömästi. Sitten kun osa on pyöreitä, osa on tommosia neliskanttisia, on moneen kokosta. Niin kuin tossakin edessä toi, niin aika terävillä kulmilla. Mut kylläpä on lohkaretta ja mä en tiedä, toivottavasti näkyy. Tuolla on perällä tommonen ihan älyttömän kokoinen taas. Ja polku näyttää menevän tästä tän läpi. Elikkä puikkeilehditaan sitten näitä kiviä täällä vähän aikaa. Tuolla on näin taas opaskyltti, että tonne vasemmalle lähetään. Nyt ollaan jo jonkin aikaa paineltu tällaisessa metsässä sen siirtolohkaren viidakon jälkeen ja nyt saavumme pellon laidalle. Saa nähdä, mennäänkö me pellosta yli, että heilahtaa niin kuin eräs autiotaloja kuvaava henkilö aina videoillaan sanoo. Vai mennäänkö pellon laitaa? Joo, Teemulle tiedoksi, että sun videoita tulee katsottu, jos katsot tän. Mut joo, tästä mennään nyt vettä täynnä olevan ojan yli pellolle. Ja näin mä tänne vasemmalle lähetään, kun tuo näkyy pellon reunassa tolppamerkki. Ja eikä tätä nyt näin mä pitkää pätkää tätä pellon reunaa, tässä on ihan vaan tää päädyn ympäri. Tai päädyn matka. Pelto-osuus ohitettu ja nyt täältä tulee reitin varrella vastaan tommonen kevyesti kenollaan oleva rakennelma. Sitä en toki osaa taaskaan sanoa, niin kuin en yleensä mistään muustakaan, että mikä tää on ollut. Mut Suomen suden korennoista siinä on taulu. Onks meillä noin valtava määrä eri sudenkorentoja? Mä oon ajatellut niitä on 1 tai 2 lajia, mutta noita on kymmeniä vissiin. En tiedä, tää rakennus taitaa olla muuten ihan pois käytöstä. Täältä päästään kurkkaan sisään. On täällä valtavat määrät polttopuuta. Sitä on oikeasti paljon. Mitään muuta siinä ei sitten ollutkaan. Ei kajota niihin, ne on jonkun polttopuita ne. Ja sitten saavutaan näin seuraavalle pellolle. Sitä en osaa vielä sanoa, mennäänkö nyt pellon reunaa vai mennäänkö kenties tätä tietä pitkin, missä tällä hetkellä ollaan. Mutta sehän me nähdään. Nyt ollaan siinä vaiheessa tätä videoa, että on perinteistä loppuhöpinöiden aika. Mutta ennen yhteenvetoa vielä sen verran, että jos et ole tilannut vielä kanavaa, niin pistäpä tilaukseen. Se on sulle ilmasta, mutta tukee mun toimintaa tai tämän kanavan olemassaoloa. Ja saa myös likata peukkua ja heitellä kommenttia. Niitä on aina mukava lueskella ja niihin vastailla. Mut nyt siihen loppuyhteenvetoon. Eli mun kielellä loppuhöpinään. Kyllä oli polku, missä kannattaa käydä. Vaikka mä löydän tietysti aina jotain pientä moitittavaakin. Niin kuin esimerkiksi sitä, että käveltiin pellolla ja nyt ollaan kävelty tätä tiepohjaa loppumatka. Mut kyllä toi itse Repovuori, kyllä se oli näkemisen arvoinen paikka. Enpä olisi uskonut, että tältä alueelta tollasta löytyy.
Ja sitten toi siirtolohkareiden määrä ja niiden koko. Taisin tuossa jo aikaisemminkin mainita, niin en ole varma, onko tämän kokoisella alueella koskaan nähnyt noin isoa määrää siirtolohkareita kuin nyt täällä. Mutta lopetetaan tää tähän ja nähdään seuraava video parissa. Se on moro!